Kaininta vasten näin varjojen liittyvän yhteen. Vittu kun muista sanoja, saatana. Koira, vedäpäs vauhdilla. No, okei. Sinun täytyy heiluttaa pyllyäsi aktiivisemmin, jotta muistan sanat. Kaininta vasten näin varjojen liittyvän yhteen. Mitä sä haluat mun kaupasta, Juppi? Kuule kaveri, mulla on semmoset skiidot tossa pihalla, että halusit sä vaihtaa sen jousipyssyyn? Osaan myös ampua sille, se on pornotaito. No perkele. No miten olisi, Patu? Edes huora äitivainoani ei ole sitä pystynyt jännittämään. Uskomattoman tehokas vehje. Siinä yhdistyy Älä selitä, pappa, näytä mulle tiis. Kuunteletko sinä, poika? Äitini tapasi työntää sitä anukseen iltaisin syvälle ja Paljonko pitkälle. äitisi painoi? Keskitytään olennaiseen, poika. Haluaisitko nuolla sormeani? Alkaako ikä painaa, vaikka muuten vain säppillua? Olenkohan minä liian vanha hänelle? Pidän sinusta, mutta en anna sinun rouhia persettäni. Ping! Koska olet homo. Olet oikeassa, poikani. Ota tästä uusinta uutta oleva dildopaketti. Ping! Ihanaa. Myötäilee ihanasti kiveksiä ja pakaraa. Lämmittelepä ensin tällä, niin sen jälkeen saat dildoa persysi. Selvä. No vahva mies, isäntäni on vahva mies. Poika on erittäin vahva. Jumalauta, se on vahva. Taidan siis tuottaa hän ja ehkä ruveta runkkaamaan tai vastaavaa, kun poika tossa näyttelee mulle taitoja.